Olittekin te. No katsotaan mitä meikäläisen bagista löytyy. Morjesta, mun nimi on Teemu Lampainen. Me ollaan tänään tultu tänne Turun Powergripiin meikäläisen työpaikalle katsomaan, mitä meikäläisen Inte-bagista löytyy ja mitä mä oon heittänyt tän koko kauden. Aloitetaan meikäläisen puttiputtereista. Elikkä mä puttaan nykyään BT Hard muovin kruunulla. Mä vaihoin viime vuodesta Gauntleteista näihin. Nää on tosi suoralentoisia ja pieni feidi sinne loppuun. Esim. Jos sä oot testannut PA3, niin nää on vähän suoralentoisempia, et ei tuu niin raju feidiä sinne loppuun. Ja esim. SM-kisoissa tänä vuonna kakkosia, joten ainakin toiminut tänä vuonna tosi hyvin. Sitten voitaisiin siirtyä mun heittoputtereihin. Elikkä rystyltä mä tykkään heittää tosi paljon Goldmuovin Mersua. Tää on semmonen kiekko, että kestää tosi paljon vetoa, että jos mun pitää heittää putteria tosi kauas, niin mä valitsen kyllä tän Mersu ehdottomasti. Ja sit mun löytyy vähän alivakaampana tämmönen Optomuovin Pure. Tätä myös heitän semmosia vähän lyhyempiä suoria heittoihin tai sit semmoisiin turnover-heittoihin, mitkä menee vähän oikealle päin. Et tälle ei voi antaa niin paljon poweria, mutta semmosia lyhyempiä heittoihin tää on tosi hyvä. Seuraavaksi me voitaisiin siirtyä mun varmaan lempiosioon. Elikkä otetaan tää mun kantele täältä näin. Mulla on aluksi tämmönen medium muovin kannel. Tää on oikeastaan tämmönen ihan perunapelto. Tässä on yksi kohta, mihin mä saan laitettua mun kämmen otteen. Ja mä oikeastaan heitän tätä aika semmosia tatsiheittoja, semmosia heittoja, että kyllä kääntää yli, jos mä heitän tätä kovaa forella jo, että tää on sen verran alivakaa. Sitten seuraavana mulla on tämmönen tuplastämpätty normi VIP-muovi. Tää on yllättävän suora kanteleeksi. Et jos mä tykkään heittää semmosia suoria, missä on semmonen pieni feidi lopussa, niin mä kyllä valitsen tänne. Tää on ehkä varmaan jopa mun bagin lempikiekko kautta käytetyin kiekko. Ja sitten mulla on vielä tämmönen VIP X-muovin kannel. Tää on jopa semmonen ihan flatti kautta konkeen versio. Mä tykkään heittää tätä pelkästään oikeastaan forella. Et jos pitää semmonen 70-80 metriä heittää forella, niin mä tykkään tätä heittää siinä. Ja sitten tää ei skippaa niin paljon, niitä jää siihen greenille kanssa. Et ei tarvii sitä pelkää. Sitten voidaan siirtyä mun midari-osioon. Elikkä mulla löytyy 2 kappaletta Royal Muovin Trustia. Tää sininen on vähän jo alivakaa, että tätä voi heittää jopa pieneen hysseen, niin se kämpee itsensä flatiksi ja jopa kääntää sieltä vähän jopa ylitä. Tää on semmonen tosi kauniisti lentävä kiekko ja mä käytän tätä yllättävän paljon ja joskus jopa foreneppeihin käytän kanssa tätä. Sitten mulla on tämmönen First Run Trusti. Tää on oikeastaan ihan pillisuora. Tätä voi heittää ihan kuinka kovaa vaan haluaa, niin tää kyllä lentää pelkästään suoraan eikä tee yhtään mitään muuta. Tää on tosi tärkeä mun bagissa. Ja sitten mulla löytyy tämmönen Optomuovin Nils-ankkori. Tää on tosi ylivakaa. Mä heitän tätä flättinä, niin tää pysyy flättinä ja sitten feidaa aina varmasti sinne vasemmalle päin. Jos on jotain vastatuulitilanteita tai muuta vastaavaa, niin mä käytän tätä aika useasti. Sitten mulla löytyy täältä ylätaskusta 2 tosi tärkeää kiekkoa, eli 2 justisea. Mulla on tää tummasininen justise on tää tuplastämpillä, tää on vähän suorempi. Että tätä voi heittää totta kai kovaa, ei justise koskaan mene suoraan, mutta tää on suorempi lentoinen näistä justiseista. Ja totta kai kaikkiin semmoisiin hyssäheittoihin mä heitän näitä. Ja sitten mulla on tämmönen Lucid X-muovi justise, tämmöisellä jollain erikoistämpillä. Tää on ihan järjetön lihakoukku, et ei tässä ole mitään järkeä. Tää feidaa ihan aina, että meikä tulee aina pystyys alas. Et tätä käyttää tosi vähän, mutta sit kun tätä tarvii, niin tää on kyllä tosi tärkeä.
Seuraavaksi siirrytään mun väylädriveri-osioon. Elikkä alivakaimpana mulla löytyy tämmönen optomuovin jade. Tää on varmaan joku 160 grammanen. Tää on tosi alivakaa ja mä heitän tätä pelkästään rolleriheittoihin. Tai sit jos mä oon jossain tosi pahassa paikassa, niin sit mä voin heittää sieltä vaikka jonkun forenepi ja tää lähtee jopa siitä jo sit kääntää jo. Että voi olla joskus aika tärkeä, mutta en ihan hirveän paljon heitä tätä. Sitten suorasta kategoriasta mulla löytyy tämmönen Opto X-muovin Explorer. Nää on ihan pöytäflättejä, joten tykkään myös tosi paljon heittää forella näitä. Että on oikeastaan semmonen pillisuora oikeastaan, että semmonen suora ja ehkä minifeidi tulee loppuun, mutta jos tosi kovaa heittää, niin ei tää sit ihan hirveästi feidailekaan. Ja sitten tuosta ylivakaasta väylädriver-osiosta mulla löytyy tämmönen Glory Firstrum tätä Orbit-muovia. Tää on niinku vakaa versio, että mä heitän tätä tosi kovaa, voi heittää ihan hanaakin, niin tää lentää jonkin verran suoraan ja sit tulee aina kuitenkin luotettava feidi sinne vasemmalle päin. Ja mä tykkään tästä Royal-muovista tosi paljon, että istuu omaan käteen hyvin ja tää on vähän tämmöstä nahkeeta ja sopivan pehmeitä myös. Tää on tosi tärkeä kiekko mun bagissä. Sitten mulla löytyy bagista 2 kappaletta Pioneeria. Mulla on tämmönen prototyyppi Pioneeri. Tää on yllättävän kulunut ja tää on yllättävän suora Pioneeriksi. Että tätä voi heittää toki niin kauan kuin haluaa, että ei tää kuitenkaan käännä ylitä, mutta tässä ei mikään maailman isoin feidi enää ole. Et mä tykkään heittää tätä tosi paljon kämmeheittoihin, että rystypuolella tätä ei tule ihan liikaa heitettyä. Mut sitten mulla on tää toinen Pioneeri, tää on Moonshine Pioneeri. Mä tykkään tätä heittää molemmin puolilta, kämmenet rystyltä. Tää on vähän vakaampi, että menee noihin Pioneeri-lentoarvoihin aika täydellisesti, että tulee se varma feidi sinne loppuun aina. Tää on varmaan top 3 mun käytetyimpiä kiekkoja bagissa. Sitten täältä ylätaskusta löytyy multa vielä tämmönen Fusion X-muovin feloni. Kauniilla spinniväräyksellä, kiitos Matti Huhtalalle tästä. Ja tää on kyllä ihan saakelin ylivakaa kiekko. Että tää ei niinku, tulee melkein joka kerta pystyssä alas. Tää on vähän niinku samaa tavaraa kuin tää Justice, mutta vaan nopeampaa kategoriaan menee. Et tosi ylivakaa heitän kämmenellä sekä rystyllä. Aina voi luottaa tähän kaveriin. Ja vielä mulla löytyy täältä ylätaskusta yksi tämmönen Fusion X-muovin Sergiantti. Jos sä oot esim. Testannut joskus Discmanian PDtä, niin tää on ihan samantyyppinen kiekko. Semmoisella suoralla lentoradalla ja pieni feidi sinne loppuun tulee. Tosi käyttökelpoinen kiekko. Ei ihan sinne distance drivereihin asti tää kiekko menee, mutta tosi käyttökelpoinen. Ja sitten me päästään näihin isojen poikien kiekkoihin, eli näihin distance drivereihin. Mulla löytyy 3 kappaletta tätä Royal-muovin riveä. Mulla on tämmönen vaaleasininen versio, tää on Firstroni. Tää on tosi alivakaa. Mä heitän tätä kaikkiin niinku semmosia hysseflippiheittoihin, mitkä lähtee sinne oikealle kelluttaa. Ja tää ei sit oikeastaan enää palautakaan sieltä, tää on sen verran alivakaa. Tulee kyllä käytettyä yllättävän paljonkin. Sitten mulla löytyy tämmönen Silver Latin Orbit rive. Tää on oikeastaan distance-pannurive mulla, että jos mun pitää heittää tosi kauas, niin mä valitsen tän. Tää pistää pieneen hysseen, kääntää vähän yli ja sieltä sit vähän tulee vielä backia. Tää menee kyllä kaikista pisimmälle mun bagissa. Sitten seuraavana mulla löytyy tämmönen Tristan Tannerin rive Orbit-muovissa kans. Ja tää on semmonen suora ja luotettava distance-pannu. Et jos mä haluan heittää semmoista suoraa heittoa, mikä tulee loppuun semmonen pieni feidi, niin tää on kyllä pommin varma valinta mulle ja mä tiedän tasan tarkkaan miten tää lentää. Tulee tosi paljon käytetty itellä tätä kiekkoa. Sitten mulla löytyy vielä 2 Enforceria bagista. Tää ensimmäinen Hand Eye Fusion muovin versio. Tää on semmonen jonkin verran ylivakaa kuitenkin, että sen saa laittaa jopa antsaa, niin se kampee sieltä itseänsä sit backia ja tulee vielä feidin puolelle. Mä tykkään heittää tätä myös kämmenellä yllättävänkin paljon, että tää on semmonen tosi varma kiekko mulla. Ja sitten mulla löytyy tämmönen Lucid X Enforcer. Tää on tolkuttoman ylivakaa, että jos tarvii vastatuuleen heittää, niin tää on kyllä se valinta. Ja tässä ei mitään liikaa liitoa oo, mutta tää on kyllä, tää vakaus korvaa sen liiton. Tää on tosi hyvä kiekko. Viimeisenä kiekkona mun bagista löytyy tämmönen Opto X muovi stiletto. Tää on aivan pöytäflätti, siipi todella korkealla. Tää on ihan tolkuttoman ylivakaa. Voi laittaa melkein ihan tappoantsa, niin se tulee sieltä vielä backiin. Ehkä eniten jopa tulee käyttöön tällä jossain granaattiheitoissa tai semmosissa ihan piikkihysseissä, mitkä tulee sitten niinku pystyssä siihen maahan alas. Tää on tosi ylivakaa ja semmosia trikiheittojen käytön tätä kiekkoa. Baginä
Tämän kauden mulla on ollut tää uusi malli Core Pro E2. Mä tykkään tästä todella paljon, että ottaa just sen verran kiekkoja, mitä mä tarviin. Esimerkiksi 25 vähän molemmille puolille. Tässä on iso sivutasku täällä. Voi laittaa takkiä tai jotain syötävää, banaania, ottaa messiä. Ja sitten täällä toisella puolella on pyyhettä ja kuminauhaa lämmittelyä varten. Sitten täällä on iso juomapullotasku vettä varten. Ja sitten tässä on tämmönen verkkotasku, niin mä laitan tänne avaimet, lompakon ja kännykän. Tää on kyllä ollut tosi hyvä bagi, istuu hyvin myös selkään, niin ei ole mikään painavin versio kanssa. Piru hyvä ja testo. Eli tässä näette tämän bagi. Näitä on todella monta eri väriä. Eli malli oli se Core Pro E2, hintaa 149 €. Eli jos tarvit rundille vähän enemmän kiekkoja mukaan, niin mä kyllä suosittelen tätä, että hinta-laatusuhteeltaan todella hyvä bagi. Siinä oli mun tämän vuoden In the Bag, eli 2022. Kisakausi on mennyt mun osalta todella hyvin. Kisakautta on vähän vielä jäljellä, joten odotellaan sitä. Ja mä haluan vielä kiittää mun sponsoreita, Latitude 64, Power Grippiä mun työnantajana sekä myös mun sponsorina. Ja myös mun kotiseuraa Nousteen Frisbee Golfia. Ei mun varmaan muuta. Ei muuta kuin nähdään ensi kaudella. Ja kiitos, että katsoit video. Nähdään. Moro! Kiitti!